hellu. Niin. Mikä se siinä? Oi hellu! Joo. Juu, käsi ylös. Joo, meitä on kaksi pistoolia, kaksi pistoolia. No niin, äijät läkkäs vittu. Ymmärrätkö? Mä en pääse ylös. Mene sinne sisälle, Polo. Mene sinne sisälle. No. Haloo! Samshali! Nyt Äijä. meni, nyt No meni. moi! Hyväksy. Hyväksy, nopee. Kassu lättä helvetti. Joo. Ei, meno. Ei se toimi. Jes, mä kuolin. Meno. Ei se toimi. Me tapettiin panttivankin Antikaa. No niin, tulee kassu kyytti nyt. Tapoitte! Joo, ei seen bad dance, tap to nego devils vittu. Tulee nyt, mä jätän sitä tänne vittu. 5 minutes later. Joltain. Et sä pysty invaamaan sinne. En mä saa invata sinne jos... Alicia! No moi! Moi! Me tapettiin se panttivankin. Antti! Joo, vitu händi! Ammunna! Kyyti! Mario! Antti läkkää! Ojo! Jäi. Läkkää! Ojo! Pillaa! Mut. Onko? Mä tähän sillalle jos näyttää pahalta. Ei! Apua! Jonni autas! Antti auta! Ai! Auta! Ota kyyti! No tulee! Ota kyyti omaame! Vitu Anni omaame! Et siitä sait. Viimeinen tehtävä sukutekstipiikit. Sitten alkaa uudet kujat. Siinä on hyvä. Oi vittu teidän kanssa. Mä joskus vaan läpään. Tulee aloitukselle taas. Oot sä arpeettanut missään vuosarvoa? Miksei? Hyvä. Edo. Vika on... Mä en tiedä. Jäi.